vauhdilla! Vauhdilla! Ota vauhtilla! Kunnolla tuut vauhdilla vaan! Ota tuolta penkan päältä ja arvelut. Ota penkan päältä jos arvelut. Siinä toinen! Tuolta kuusesta saa viides sattua tuonne ylipäähän kiveheri asti. Tää on monttoon kaivettu. En mä tiedä. Odotan nyt, tää on kuva-arvoinen paikka. Osta sä takkia, sä tein helma ui siellä lilling. Mitäs sillä on väli? Syvenöö vaan. Kyllä täällä niinku olevana kova pohja olis. Täällä on sitten se, ehkä se vaikein paikka. Siellä syvenee saat. Mitäs se nyt tekee melkein kainaloihin? Pitää ajaa hapella sinne. Tää kyllä se rupeaa kellumaan myönkin. Mutta... Oh! Se takki ihme vettä. Sano vähän. Se ei oikein paljon. Edes takas, niin kyllä en nuloa poikki. No täällä tulee oikein kylmä. Eikö? Että tätä jos niinku hiki tulee, niin tänne vai? Okei. Tää on niinku sitten... Olisiko tää nyt se sitten haastavin paikka mei? Tää on samalla, tää on tullut edellä. Tää on yllättävän raskasta kävellä tää. Joo, no, oikein tulo... Ja pistelen vähän jalat. Olovia. Joo, se puristaa tuo kumminen lujaa läjä. Tässä varmaan... Tässä on ajattelua, niin mittari peittyy. Ei, pitäisi olla hätä. Mä oon variaattorihin vesi. No joo, mutta kyllä sen, kun sen saa kaasulla pidettyä sen. Vittu vaan aina kun rupeaa perään kellumaan. Koita tulla pääseks tästä kans ylähä. Koita pääseks tästä ylähä. Kun se ei lähtenyt sinne suuntaan kääntymään. Joo joo. Pyöräyttää uudestaan. Kokeile. Ei oo vielä paha! Saatana siitä tuo!
Odotas vähän tutki... Ai se on bensalla! Odotas... Se kato varmaan nyt kato käy rikkahalla kone, kun se luuluu olevansa kyllä. Täällä on aika paljon pehmoosta! Tässä on... Tuli vähän liian helppo nyt kyllä siitä. Tätä kun ei saanut vauhtia enää. Olis pitänyt pysähtyä vissiin tuonne kovalle. Kyllä Niko joutuu mennä tonnisonnikauppaan. Talakaa Niko, se vähän vittumaisee vähän. Saa nypyyttää.